ja nämä aulaiset. Minkälaisia lienevät sitten muualla Suomessa? Herra tietää. Tiedätkö, mille Henrikki haisee? No, koittais edes arvata. No, hunajalle. Ha, vai hunajalle? Milloinkas miehet ovat hunajalle haisseet? Ei, vaan suolakalalle ja tervalle ja potaskalle ja lypeälle ja kuminoille ja rahallekin, mutta se ei ole pahitteeksi. Minäpä löysin miehen, Sormen, sonkkaluisen hoion, simaseni, kullan kahlehtima, syntistä osoitti, piirsi ristin märkin, hällästi siveli, painoi liipasintaa. Jos kuningas nyt hakisi minut tanssiin! Tanssi pois, Leena! Minä olen kuningas Kusta IV Adolf, eikä soisi sinulla muita kuninkaita olevankaan. Aika hyvän näköisiä. Eivät nämä ole sen kummempia kuin muutkaan. Näillä ei vain lihat kestä luiden kanssa, kun ei henki pitele. Ja viitsiinkö sitä mikään henki iät kaiket tuollaisessa luupinossa asua? Matojakin. Hyi! En minä taida kehtata. Ja häistä tulikin hautajaiset. Ja hautajaisista tuli häät. Kun kehto keinutti Tuutulasta. Sen tietä kehdossa kohta näet. Ja morsiamesta tuli ja painajasta tuli parempi mullalle mullan suu. Ajatella, että minä löysin näin ihanan miehen. Vaikka mistäs minä tiedän, vaikka et sinä minusta välittäisikään. Tuutilullasta tule kuolema vastaan. Nakkaa tätä lasta täältä naukumasta. Äiti, minä olen tullut kotiin. Kuka sinä sitten olet? Minä olen Mikael. Miikka? Sanotko Mikael? Minä olen herättänyt yhden kuolleen henkiin. Mitä Tutto sanoo? Sanoa tahtoo, että herättänyt yhden kuolleen henkiin on. Millä tavalla? Rakastamalla. Rakastamalla! Minä uskon sen. Minä uskon rakkauteen. Minä! Mikäs paikka tämä on? Tämä on minun maja. Onko tämä helvetti? En minä nyt tätä ihan helvetiksikään sanoisi. Pikemminkin tämä on minun taivas nyt. Hyvää iltaa, Lintuseni. Hyvää iltaa, Lintuseni. Tanssi, Lintuseni. Anna kättä kultaseni. Halausa, kultaseni. Suuta, armahani. Täysin, Lintuseni. Irti maasta. Kinkut ja paistit hehkuvat uunissa. Tortut ja pannukakut kylkipalat kiisteli. Juustot ja riisipullat pyörivät pöyriltä. Penkele kohti lattioita. Ja kaikki he juovat olutta ja viinaa. Ja kaikki he juovat olutta ja viinaa. Ja kieriskelevät pitkin lattioita. Oksetaan pöytien alle. Ei, mutta sanopas nyt, mitä se arkienkeli tekisi täällä minun rouvissani. Kun se on niin perso viinalle. Ja koska enkeli lensi tiehensä koulusta. Sinä saat pojan. Se on hyvä, sillä voi tulla uusi sota ja sotamiehiä tarvitaan aina. Minä voin lähettää pojan Ruotsiin.
Ruotsia vastaan. Poika voi ampua isänsä, jos huvittaa.